Oikein, oikein hyvää lauantai päivää kaikki ihmiset. Tänään on 18. päivä helmikuuta 2023 ja tässä tulee apadok. Muutama kuukausi takaperin lupasin, että teen muutamia vaalivideoita vähän kärkkäämpiä. Puutun sellaisiin asioihin, mitkä minua kiinnostavat. Ja onko tämä nyt sitten jo neljäs maan ainakin? jonkun sanan sanonut kokoomuksesta ja perussuomalaisista ja tänään on vuorossa Suomen sosiaalidemokraatit, tuttavallisemmin demaarit. No, tässä voidaan tälle klipille lähtökohtana pitää sillä, että demaarit kuuluvat vielä kolmen suuren puolueen joukkoon viimeisessä Hesarin kallupissa, kallupissa vähän yli 19 prosenttiyksikön kannatuksella Edellä oli perussuomalaiset ja kokoomus, mutta tilanne siellä kärjessä on tiivistymässä. Muutama sana sosiaalidemokraattien historiasta. Puoluehan on silloin jo 1800-luvun lopulta, 1900-luvun alusta profiloitunut uudistuspuolueeksi. Vähävaraisen kansan asiaa ajavaksi puolueeksi ja asian ajaminen edellytti uudistuksia. Tänään sosiaalidemokraateille on käymässä kylmät, sillä sosiaalidemokraatit on hyvin konservatiivinen puolue suhteessa omaan historiaansa ja on jäänyt sen historiansa vangiksi täsmälleen oikeastaan samalla tavoin kuin keskustapuolue täällä Suomessa. Toki tuosta historiasta voidaan sanoa, että sosiaalidemokraattisella liikkeellä Pohjoismaissa on ollut merkittävä rooli niin sanotun hyvinvointisuomen Suomen rakentamisessa, jossa sosiaalidemokraateilla oli täysin keskeinen rooli. He pystyvät yhdistämään eri kansankerroksia neuvottelemaan kaikkien kansaryhmien kanssa Suomessa. Samoin on ollut muissa Pohjoismaissa. Tänään ajat ovat muuttumassa. Tuossa viikko takaperin tuli muun muassa Gallup, kysely nuorista äänestäjistä. Siellä sosiaalidemokraatit ei käytännössä pärjännyt oikein lainkaan. Ja onkin nyt havaittavissa, että juuri tuon Oman ideologian puutteen, modernin uuden ideologian puutteen vuoksi sosiaalidemokraatit ei äh, kiinnosta nuorisoa. On käynyt kuin saipalle, että juniorityö on laiminlyöty. Ja vaikka ei olisi laiminlyötykään, niin joukkuehuono menestys karkottaa ihmisiä. Sosialidemokraatit pyrkivät edelleen olemaan puolue, joka vanhan ideologiansa mukaan kaikessa ajaa niin sanottua puitetaloutta tai sekataloutta, jossa markkinatalous sotketaan sosialismin eli yhteiskunnallisen omistuksen kanssa. Se on itsellenikin varsin ymmärrettävää monissa asioissa, lähinnä julkisen. Palvelun tehtävissä, mutta ei niinkään sitten yritysmaailmassa. Sosiaalidemokraatit eivät pysty erottamaan kovaa kapitalismia modernista markkinataloudesta. Siinä on heidän yksi suuri ongelma. He puhuvat edelleenkin, vähävaraisemman väestön puolesta, mutta heidän keinonsa ja menetelmänsä eivät aina noin puolueena kohtaa todellisuutta. Siellä on kyllä hyvin merkittäviä ihmisiä ja sosialidemokraatteja kyllä löytyy talousosaamistakin jos sitä vaan halutaan kuunnella. Tuntuu kuitenkin myös siltä, että sosiaalidemokraattinen puolue on jossain määrin tällä hetkellä jakautunut puolue juuri näissä talouskysymyksissä. Kun nyt katsotaan tulevia kevään vaaleja, nehän ovat, oliko ne huhtikuun toisena päivänä vai kolmantena päivänä, niin sosiaalidemokraattien asema on sinänsä vielä, vahva tuossa kolmen koplassa, vaikka tuo kannatus sosiaalidemokraateilla keskittyy sinne yli 50-vuotiaisiin. Mutta mä väitän, että sosiaalidemokraateilla jatkoa ajatellen on ongelma. Tällä hetkellä aivan selkeästi tätä duunariporukkaa virtaa yllättävää kyllä oikealle perussuomalaisiin. Perussuomalaiset käyttävät samaa poliittista jargonia, mikä on ollut tyypillistä sosiaalidemokraateille puhuttaessa työväestöstä. Samoin sitten toisesta päästä sosiaalidemokraatit vuotavat lähinnä vihreisiin. Vihreät alkavatkin olla tänä päivänä enemmän sosiaalidemokraattinen puolue kuin sosiaalidemokraatit itse. Erikoista on tavallaan se, että mitkään tilastot, viimeaikaiset tilastot eivät kerro siitä, että sosialidemokraatit vuotaisivat tai sosialidemokraattien äänestäjiä valuisi vasemmistoliittoon. Sitä pidän jossain määrin erikoisena vasemmistoliiton kannatus pysyy aika tasaisesti siinä kahdeksan prosenttiyksikön vaiheilla. Nyt kuitenkin tosiaan on vaalit ja suuri kysymys kuuluu siitä, että minkälainen tulee olemaan uusi hallitus. Ja tuo hallitus ja se ohjelma, mikä sovitaan, se tulee hyvin paljon myös ratkaisemaan sosiaalidemokraattisen puolueen tulevaisuutta ne linjaukset itse asiassa tehdään enemmän eh, hallitusneuvotteluissa kuin missään puoluekokouksissa tänä päivänä. Niitä ihmiset enemmän katsovat. Ihmiset katsovat tekoja enemmän kuin lupauksia, ohjelmia ja muuta. Jossain määrin vielä tähän lopuksi täytyy mainita, että sosiaalidemokraateilla on tällä hetkellä, no ainakin kansainvälisesti suhteellisen valovoimainen puheenjohtaja, pääministeri Sanna Marin, jonka varaan varmasti laskevat paljon. Mun täytyy tässä sanoa, että parlamentarismi vankkana kannattajana mä en ikinä henkilökohtaisesti lähde siitä, että jonkun yhden ihmisen varaan pitää laskea tässä maailmassa enää yhtään mitään. Kyllä sosiaalidemokraattien pitää pystyä uudistumaan, se on sen Ainoa mahdollisuus ettei käy niin kuin keskustalle, joka etsikkoaikansa on jo menettänyt. Kiitos, että katselitte.